Tervetuloa Tuntemattomien kalavesien tulkkien 4. jakson pariin. Nyt muuttuu kilpailun luonne. Täsmäkalastus on tästä eteenpäin sallittu ja live-luotaimet saa ottaa käyttöön. Miten se tulee vaikuttamaan tuloksiin, miten nopeasti ja kenellä, sen näyttää 2 seuraavaa jaksoa. 4. jaksoon lähdetään tulostilanteesta. Kärjessä Team Daiwa tuloksella 238 senttimetriä. Kakkosena Team Garmin 162 senttimetriä. Kolmantena Team KPF Aava 73 senttiä. 4. Team Northern Fishing Games 59 senttiä. Ja 5. Louraas Motor Guide 31 senttimetriä. Tässä vaiheessa vielä peli on aukaisematta Team Fish Devilille, joka pitää 6. sijaa. Pikimmittä puheitta otetaan pomppuloikkaneen Team NFG kyytiin. Okay, the half competition is done and we got a pretty tough with the birds. Only 2 birds and 2 missing, and now we are starting with the live scope and starting with the pike fishing and zander fishing, and hope we got it a good size and pretty fast so we can take the rest birds. Yeah, so we have time to catch the rest birds. Yeah, we didn't find we find in the scanning time we find the birds, but they are not biting at all. So how we wanted, yeah. So only 2. 2 is much more than 0, but yeah. Okay. But let's see how will go the pike and the thunder, and if we will have a time, then of course we. Yeah. For sure, I'm sure that we gonna find also the bottom line zanders, but they are not so big, but it's possible to find. So we have chosen this place to scanning now. This is very close to the deep water, and this is the flat bottom, and usually pikes are lying on the bottom here, and so this kind of place is normally good for the pikes, but haven't seen today any pikes, but we just started the scanning, so there's 2 zanders coming now this way. How far they are? 60 meters. In hole? No. Yep. Yes. Very nice. Yeah, it took a smaller. This was too big, yeah. Yeah. 52. Yes. Okay, you can take the hands. Ihan ok alku Tonilla ja Robertsilla. Ei ehkä nyt ihan niin iso kuha kuin herrat odotti, mutta 52-senttinen kuha kortille ja tosta hyvä jatkaa. Katsotaanpa miten Live Taival saa alkunsa Team Louraas Motor Guiden veneessä. Livepöntöt saa laittaa päälle. Pistää setit kuntoon ja ruvetaan kätteen. Ettiin tuosta niitä kaloja. Ollaan aika lähellä sitä meidän aloituspaikkaa, missä jokunen hyvä kala nyt näkyy. Niin oliko sulla noita? Ruvetaan fyöriin. Täsmäheittämisestä niin
omaksi suosikiksi on nyt tällä hetkellä tullut just tää Illetsin uusi Magic Fat Shad. Tää on oikein nätti, rauhallinen uinti, hyvä rullaava uinti. Nämä on tosi mukavia pikatakin. Täällä on keulassa on valmis ura tolle Shadiroovin piikille. Se menee aina oikeaan suuntaan. Helppo ja hyvä tuote. Ja pyytävä. Jaha, live-bongausta. Joo. Perinteinen saalis jää kohtuu nihkeeksi, mutta katsotaan nyt, jos jotain näytettävää saataisiin tässä telekkarin avulla. Siinä on hyvä kala. Mikäs? Se kuuha. Hyvä pudota. Vähän vielä, siis liuutat sen enää, että kela, ei nyt menee pyrstölle. Kela. Siitä alas. Hop. Ja lähti menee. Hirveätä vauhtia karkuun. Hirveätä vauhtia karkuun. Olisi melkein pitänyt olla painot. Nyt on vertsu. Laita mulle vertsu. Ei siihen. Ihan sama kumpaa sieltä. Laita se, missä on se pikkujaska. Ei, kato, väistää vaan. Ei kiinnosta. Ei, kato. Nyt vähän kiinnostuu, mutta ei sit. Onko sulla se iso kumi siinä? Oh. Heitäpä siinä. Sieltä. Tekee näyttää ihan kuhalle, mutta mä otan hauaksi silti. Evät kertois, että se olisi hauki. Aina mennyt. Siinä. Ylös. Kato, kääntö jo pois. Ei kun, pudota. Joo, näkee. Kiinni jo. Se on ihan ok kala. Ihan ok kala. Se on tärkeä kala, sanotaan näin. Yes. Otetaan kaveri tähän. Minkä me se nostetaan? No, pidä kala siinä. Mä otan taas se koukut irti tossa. Se oli aika väkivaltainen. Niin se oli heti kun oli tarpeeksi iso. Niin mä näin tosta kun se lähtee uimaan, sit se kääntyy ympäri, sit se ottaa kyttäysasennon ja sit mä alan huutaa sulle kiinni, sit se löikin. Kyllä. Joo, se huomasi, reagoi heti kun vaihdettiin oikeesti iso kumi, niin tarpeeksi kaukaa. Tarpeeksi koko kala. 98. Todella komea kisahauki kavereille. 98 senttiä tuli kyllä Team Loras Motorguidille tarpeeseen tässä vaiheessa. Ja erinomainen huomio kundeilta. Jos se kala ei sitä pientä viehettä halua, niin se ei välttämättä tarkoita, että se ei ole syönnillään, vaan voi olla, että se vaatii isompaa. Ja tossa se nähtiin erinomaisesti. 34-senttinen Dexteri siiman päähän, heitto, kala tuli jo kaukaa vastaan ja raivolla kiinni. Tuo 98 hauki tarkoittaa muuten sitä, että Loras Motorguide nousee tässä vaiheessa kolmanneksi. Team Garminilla oli luotausvaiheessa selkeät sävelet, että miten livekalastus aloitetaan. Pysyköhän herrat suunnitelmassa?
No niin, nyt on kello sen verran, että lähtee ruudut päälle. Me tossa aamutuimaan nähtiin melko suuri hauki tässä paikalla. Ja oli muitakin hyviä haukia, semmosia metriluokan kaloja, mutta yksi oli kyllä poikkeuksellisen iso. Katsotaan, että se on vielä tässä suurin piirtein paikalla. Ja siitä asiana lähtee rakentamaan sitten lappua kasaan sen kalan kanssa, mutta katsotaan. Täällä on Kalle ja Pökötiina, niin samaa kuoppaa luotaamassa. Varmaan on ihan sama ajatus kavereilla kanssa. Siinä on. Äpp. Ei houkuttele ihan hirveästi vain. Juu. Mua vähän kiinnostais. Juu. Joo, siinä se on. Missä syvyydessä? Menee sitten ihan lujaa. 3,8 on vettä alla. Ja pohjas menee? Menee, juu. Menee sitten todella vauhtia. Valmis. Pikki. 20. Joo, lähekkällä ihan ok tulee. Tulee. Reagoi. Ei se ole. Metrin kalalla. Ei tässä iso poika. Ei olekaan. Kato, meillä meni 15 sekuntia. Oh. Ysivitonen. Se luopas. Pistetään sen loppuun. Se liike hämäs sen koko. Tää on kyllä aika hoikka. Taas nyt No se on se 95. 96. Saa. 97 sitten. Jep. Hyvä. Sitten vähän isonnetaan sitä vielä. Katsotaan kuhia sitten sen jälkeen. Juu, me katsotaan tää kuoppa rauhassa. Kun tässä me tiedetään, että tässä on iso poika, niin katsotaan tää, ja mikä se mahto liikahtaa itsensä. Selkeät oli sävelet Karminilla, eli hauella liikenteeseen ja ihan komia korttikala, mutta saman tien tuli selväksi, ettei toi riitä vielä herroille, eli parempaa etsitään. Mutta tää kala nosti Karminin kärkeen, tällä hetkellä tuloskortilla 259 senttiä. Samaa kuoppaa Hannu ja Sakun kanssa veivas myös Team KPF Aava. Onkohan Kallalla ja Pekolla yhtä räväkkä alku? Hyppäät poka puukkoon. Rutaan vetään kalaa kyytiin. Onkin tuon ahvenet sitten jälkikäteen, kun ei riitä piso. Joo, eli nyt meillä tosiaan muutaman minuutin päästä ruvetaan saada käyttämään tätä live-hommaa. Ja nyt me ruvetaan vähän sitten katselemaan tätä kuhahommaa ja haukihommaa tässä, että mitä saadaan niinku niiden kanssa aikaiseksi. Ja ruvetaan viritteleen siihen hommaan väliin. Tuossa oli Pekkosen iso hauki tossa. Se oli niinku tullut tuota valkoista venettä päiten aika lailla. Katsotaan, kun meillä lähtee tää homma käyntiin ja tästä ruvetaan sitten rakentaa hommaa uuteen uskoon.
Tein sulle. Kotiviini. Teki kotiviini. Siinä on mageri. Mulla on vähän väärät romut, mutta... Sanoisitko kun piikki? Vitun pieni on, mutta nyt se on piiki 14. Mä katon, se ei oo kyllä mikään iso. Ei. Uutta kalaa vaan. Millainen romu sulla siellä on? Ihan perus. Mulla on tässä kuharomu, mulla on tuossa toisella puolella toi Ultiitsi. Joo. Kuulet sä Junkkalan siinä. Että oli tosi paljon sitä isoa kuhoa, pois veti jo toisen tosta, että kyllä tähän sitä on. Juu. Yhtäkään en on nähnyt vielä. Eiks siinä oo? Mitä? Eiks siinä oo? Piikki. Montako siinä niitä on? Tässä on 3, mutta... Joo. Ei noilla tee kyllä mitään. Joo. Jos saa ajaa, katsotaan muuttaako se mitään. Ne Pekko ja Kallekin saman tien hauen löysi, mutta ei vielä omasta mielestään riittävän isoa. Daiva on johtanut kilpailua käytännössä alusta saakka, kunnes Garmin hetki sitten meni heistä ohi. Ja hyvin pitkälti kalastanut samalla kalapaikalla koko kilpailun ensimmäisen puolikkaan. Mitä tapahtuu nyt, kun aukeaa pytyt? Nyt laitetaan livet päälle ja laitetaan kalastaa livellä. Kuhaa jo aukeaa. Katsotaan mitä me löydetään täältä. Tässä oli silloin aamupäivällä kun käytiin luotaamassa, niin löydettiin kohtalaisen hyvin kuhia, jotka oliskenteli tuossa välivedessä ja jokunen hauki. Että nyt koitetaan löytää ne samat kalat mitä löydettiin aamulla. Kohta tarjotaan niille vähän uistinta ja katsotaan miten ne reagoi tuosta liven näytöltä. Se täällä kans pikkukalaparvi on niin häilyvän näköinen toi. Se muoto siinä. Ja tossa 5 metriä tiputa siitä, niin ehkä ne ei oo. Nää 5 metriä tossa. Noin. Siinä sivussa vähän. Ja ihan lähellä jo 4 metriä. Se lähti seuraamaan tätä sua kyllä. Lähti vaan. Lähti. Ei siellä mitään välikkoa se joku. Toivottavasti ihan aukeaa. Haue vaikuttaa vähän. En osaa vielä sanoa. Tätä nousee pintaan. Kuha. Nousee pintaan. Mihin sä nyt ohjaat sen? Sinne. Mikko ohjaa sen haavi. Mihin se ohjaa? No haavi yritin. Haavihan se ohjasit se. Hyvä. Sillä on tosta eväät, niin se välillä vaihtaa suuntaan. Saanko mä koskea? Koske ole hyvä. Kiitos. Joo. Siellä on Tournamentti. Tournamentti, tämmönen ihan aika luomuvärinen. Ja... Meneekö 50? Ei, 49. 49 senttiä. Otitko se siitä? Yes, on. Nätti 49-senttinen kuhahan sieltä nousi ja tää tarkoittaa nyt myös sitä, että meillä on ensimmäinen joukkue, jolla on kortti täynnä. Team Daiva takaisin kärkeen, tulos 287 ja täyslappu. Mutta aivan varmaa se, että toi ei pojille vielä riitä ja korttia tullaan parantaa. Koko aamupäivä Team Fish Devil, Juuso ja Marko on toivonut, että sais avata livepytyt. Ja nyt on se hetki. Mitähän tapahtuu? Nyt me lähdetään hakemaan sitä kalaa. Meillä on livet alhaalla.
Ehkä toisin sanoen, mulle tuli evästauko. Joo. Voi evästauko. Se loppuu aika nopeasti. Tässä on kato 2 isoa kalaa tuossa. Mä käydän keulan pois sieltä. Se tulee meitä kohden koko aika. 8. Ja tulee kohti koko aika. Joku lähti tulee. Joku kattoo jo. Se on se alempi osa kohdekkaan. Ylöspäin. Tulee kattoo. Mitjit, ei jää. Tiputa suoraan alas. Tiputa alas. Sieltä tulee toinen perä. Hyvä talli oli, mutta ei jää. No, mä en tiedä, se jätetään harrastaa siellä. Pikkasen jäi toi kaffehetki kesken, kun tärähti livet päälle, niin tää rupesi heti tapahtua. Ei enää kelpaa. Tää sen verran niin kuin otti. Äsken mentiin niitä paikkoja, mitä todettiin, että kalaa on. Nyt se haetaan tuohon ruudulle ja niin yritetään heittää siihen. Ja nyt on paljon, haetaan niitä välivesikaloja. Välivesikaloja. Ahvenparveja. Nyt kun nuo ahvenet jäämeltä puuttuu. Kala vähän keilassa, niin vähän pehmennetään sitä tossa, että me saatais se siitä lyömään. Ollaanko tuota keulaa heti? Heitä vaan suoraan keulasuuntaisesti 16. Pakko ottaa pois toi vauhtiko. Nyt näki. Nyt tulee. On keulakone pois päältä. Häh? On keulakone pois päältä. Ja se Marko ähisi. Oli ihan hyvän kokoinen kala. No niin, ota jo. Tää on komea kuha tollain aloitukseen. Yli 80. Hyvä. Ai kun komea poika. Massi. 3. Kas 3. Nää on kiinni siellä. Oh. No oli kyllä kerta kaikkiaan komea aloitus Team Fish Devilillä livekalastuksen puolella. Kortti auki ja toistaiseksi kisan suurin kuha, 83 senttiä. On merkittävän kokoinen kisakala jo. Tosta on hyvä jätkät jatkaa. Yeah, big one. Sander? Yeah, it's 2 meters only. Now it's coming really good. Yeah, coming. You have a big or small? Small. Not so small. Not so small. Yeah. We're gonna change the fish. It was so lazy. They are very high on top, right? Yeah, that was only 2 meters.
Okay, let's try that one a little bit far. 16. You get a Yeah, I did. bit. Yeah. Should we have still a net? Where is the net? It's away. Where was the net? I don't know. Maybe it's floating somewhere. It's 48. Okay. Hienosti se Toni ja Roope sieltä toisenkin kuhan jo kortille kairas. Koko ei varmasti ole vielä herrojen mieleen, mutta niin sanottuna suojakalona noin hyvin toimii. Toinen asia on sitten toi kadonnut haavi. Niillä on ihan käsittämätön taipumus välillä veneestä hävitä. Missä se meidän jättihauki nyt oikein on? Nyt päivikö se matali? Mites me tehdään sen? Käydäänkö sen nurkas kattoo? Siellähän oli se metrikala siellä matalassa. Nyt on joku tilanne tulos edestä. Mitä? Joku tilanne. Kai joudutaan roimaan Söösä vai? Ei, kun Marko pohjas. Paljon sulla on paino? 10. Heitä. 18. Menee oikealle heitä. Vähän paljon, ota ylös. Huomasin. – 17. Vedä vasuri. Viekin oli vähän oikea. Joo, siinä on hyvä. Nyt on ihan ok. Tulee. Voi olla. Joo, kyllä se vähän on semmonen, että se joutuu heittää jo. Tää paranee. Hienoa. No niin, nyt on semmonen jo, että voidaan niinku 105. Nyt menee kyllä metri. Katsotaan mitä se on. Ui. Sieltä, onko siellä joku oikee sulka siellä toisessa nikussa? Onko se on siinä? 106. Jep. Todella komea kisakala. 106 senttiä ja kisan kirkkaasti suuri hauki toistaiseksi. Tim Karmin on lähtenyt live-osuuteen kyllä varsin terävästi. Hyvä Hannu. Hyvä. Toi on semmonen melkein, että nyt voidaan lähteä kuhakalaan. Mä oon samaa mieltä. Jyrikin tulee tuolta sopivasti. Mä ajan tuota oikeata penkkaa niin pois. Mennäänkö siihen 80 kuhalla? Juu. Vai? Mä luulen, että siitä niitä löytyy siitä alueesta jostakin. Varmaan vähän syvempääkin löytyy. Ja. Heitetään heti kun tuntuu mitalta, niin antaa mennä vaan. No ei oo menoa. Tässä on ihan varmaan ison poikka-aloite on tää pikkusäläppää. Ajat hiljaa vaan ja otat kiinni ja heitetään ihan sama vaikka tuntuis pieneltä. Niin. Ei tässä mitään seiskakyssiä oo siis.
Piikki 12. Ei kannata kyllä mitasta. Eli 2. Ei muuta kuin... Oikeasti eikö mittaa sitä? No voin mä sen mitata, mutta ei... Se on mittakuva, niin täytyy se varmaan mitata. Otetaan sen. Mikä tilanne siinä? Piikki, vähän vasen, 22. Me perään vaan vähän. Ei keritä noilla vehkeillä, ei vaan keritä. Mitä? No eihän se jiki tippu, niin ei se ollut enää siellä alla. Ei niin. Pitää olla luoti, että tohon kerkii. Ja heitetään 10 kertaa, niin voidaan olla kerran jo lähellä. Tuli komentoja vaan. Piikki, 18. Näetkö se eteenpäin mene? Näki. Maaketsu. Varmaan sama. Se on tänne. Tulee. Seiska 4. Todella nopeasti siinä Team Koopa ja Faava nosti 2 korttikalaa. Ei varmastikaan toivotun kokoisia, mutta hyviä suojakaloja kortille ja nää nostaa Kalle ja Pekon tässä vaiheessa 3. tuloksella 192 senttiä. Mikäs toi? Kato, se lähti pätkiä nyt karkuun. Ai lähti? Joo, taas ne ihan vierä. Tää olisi jikikala. Ei tää nyt mikään iso kala ollut. No mutta... Oli se lappukala. Se voisi olla ihan hyvä jengi. Aha, siitä alas. Ei, tulee huti, tulee ikään liian kauas. Vene liikkuu vähän. Tossa. Kela. Siitä alas. Hop. Ei, lähti pötkiin. Karkuun. Ei kelvannut. Vedät vuodesta tulee kiinni. Kato, kun on kauhea kyyti päällä. Kovaa vauhtia kyllä liikkuu kalat täällä. Sieltä tulee toinen vastaan kanssa. Enää sitä, kun se on tossa 8 puolessa. Tuo ei ole hyvä kala tuolla. On tääkin. Onko siellä painoa? On. Jopa heittää. Sama 40. Hauki tää. Mutta onko se petraus? En tiedä, voi olla. Ja hyvän näköinen tossa. Ei tää nyt mikään 140 ole. Hop. Juu, käänty tulee kohta. Spurtta. Juu. No spurtti. Juu, hop.
Miltä se tuntuu? Tuntuu aika hyvältä. Mä laitoin nyt keulakonaan sitten. Joo. Oi. Nyt se varmasti sit konetta, älä päästä sinne, oli tikkuun päästä. On, ala, ei. Se on ihan hyvä. Oli se Petraus. On tää yli. Itse oot vaan tiellä. 105. Saaks? Erinomaisen nätti kisahauki Team Lowrance Motorguidille. Eikä jäänyt kuin sentin toistaiseksi kisan suurimmasta Karminin 106-senttisestä hauesta. Erinomainen suoritus jätkät ja korttiin saman tien parannusta. Ohjelmassa nähdään monia erilaisia live-kalastustekniikoita. Se on nyt vaikea sanoa, että mikä niistä on se yksi ja oikea. Jos meillä on live-kalastuksen kehittäjä Saku Laaksonenkin on täällä mukana, niin tää on kyllä nyt siellä kannattaa seurata silmä kovana, mitä täällä tapahtuu. Meidän veneen suuri erikoisuus on se, että meillähän on 2 live-tolppaa. Meillä on vasemmalla ja oikealla. Eli siinä vähän sitten molemmille tekemistä tuossa etsinnän aikana. Ja kyllä mun kokemukset on, että se vähän tehostaa myös sitä etsintää. Emme käytä vaakatason sitä scout-toimintoa tai perspeä, vaan pelkästään eteenpäin näyttöä. Meillä on 2 niitä, yksi kummallakin puolella. Mutta toki se scoutti tai perspe tuo vielä lisää etua tähän kalaetsintään. Siitä katsotaan, saisiko se tiputettua. Siitä. Ja nyt se käydään toiseen suuntaan. Näki. Nää on hyvällä otilla. Tää on ihan kiva. Mä luulen, että saman kokoinen maksimissaan. Joo, ei tää ole parannut. Onko sulla siinä ekaa parannut? Noin. Ei taida olla. Se oli 4,7 se. Kato, kun on lyönyt tosi kovaa. No, se ei ainakaan tarvii viehettä vaihtaa. Kyllähän tää... Ei kun 4,7 se on edelleenkin, niin eikö se ollut? Joo. Ei se paranna. Ei paranna. Se on kans 4,7. Tää lähtee iloisesti kyllä takaisin. Joo, hyvällä otilla on kyllä. Lyö samoin teen kiinni. Toikaan uitto ei ollut mitenkään täydellinen, vaan se meni vähän ohi. Kala huomasi sen, kääntyi ja kävi lyömässä sitten. Pikkusen nyt Arilla ja Mikolla muistipätki, että se edellinen kala oli 4,6. Nyt meni vähän niin kuin sentti hukkaan, mutta tuskinpa tämä kala olisi jäänyt lopulliselle kortille kuitenkaan. Tuossa on vissiin 2 happia menisi tuossa penäkkiin. Tuossa happeja tuossa. Romua, minä mä kokeilen äkkiä niitä. Häh? Romua äkkiä. Semmoista nopeeta kokeilua. Tää on nyt vähän huono, me joudutaan heittämään kaikkia kaloja. No ei se. Se kuuluu lajiin. No tää kiva, kun saa ropsia kaikki maa. Eihän me olisi pakko ollut näin kalastaa, jos multa on haluttu yrittää kalastaa tai osattu kalastaa tuon liveltunut, kun ei osattu. Ei tää voi olla aha. On se nätti aha. Onko? Oi.
Nyt rupeaa olemaan vähän meininki. Ja Hassi on seuraavasta heti. Onko minkämoinen? Häh? Minkämoinen on? Mä tiedän. Aika hyvä on. Vetää sikana. Saatko uidettu tulla tänne? Oi, kato Marko, 2 ahventa koossa. Hei, huono aloitus. Tää tulee säälläkin aina välillä, kun tulee vähän tilanteita. No nyt otetaan nää. Ei tää rupee olemaan, vaikka ne 2 olisi vielä, mutta... No, nautitaan hetki tästä tilanteesta. Tää on vähän mittavia kuvia. Kyllä on meinaa nyt sitten alkanut semmonen loppukiri. Aivan jäätävät ahvenet. 36 ja 37 senttiä. Ihan peräperä. Ja ottaa huomioon, että pohjalla oli yli 80 kuha. Nyt on Fish Devilillä vauhti päällä. Yeah, suddenly we found some area where was Zanders. Not so big, small ones. Yep. But still we can close it. We catch 2. One was 48 and the second one was a bit smaller. But at least hopefully we close the Zander. And now we need to see. We will start pike and 2 perches. Yeah. Here's a rocky area here. It's perches. Perches, yeah? Yep. You can try. I stop here. With jig, yeah? Yeah. Yeah, those must be perches on the rock. For sure. I think we need to take the rest of the perches here. What do you think? Yes, definitely. You see the big rock there? Yeah, yeah, yeah. In 20 meters. There's a lot of perches on the rock. They are pretty good size. Maybe the 35 centimeters perches. And nothing happens. Oops. Not big one. Small one. Oh, maybe it works. Okay, take it up. No, I don't. It's close. Yeah, it's okay. We have 2 hours and 15 minutes time to catch the 1 perch and 1 pike. This is not the right moment for them. I think so. I take in, yeah? Yeah. Wow, this is a good purchase. Yeah, yeah. But nothing, can't do nothing. They won't even follow. Those perches, they are full. Yeah. Oh. What is on the, is that pike? Pike, yeah? Yeah. 10 meters, yeah? Yeah, 8 meters. Yeah, coming. Oh.
It was so fast. Too fast. Again. How many times it get? 3 times missed. I was doing that on the screen. Is it 60? Yeah. Big net, small pikes. Maybe it's 664. Yeah, 64. Oli siinä kyllä Tonilla ja Robertsilla melkoinen nippu ahvenia tyrkyllä. Mut suojahauki sieltä tuli ja kortti rakentuu kovaa tahtia. Tällä hetkellä tulos 251 oikeuttaa 3. sijaan. Ei tässä kyllä mitään superjättejä tuu vastoon siis. Että... Pitääkö nostanko mä koneen vai voinko sä perspen kanssa tosta isompia kuhia juurikaan? Varmaan 50 voi olla joku. Niin kuin tässä. Niin. En tiedä. Mun mielestä siis voi olla, että ne ei ollut niin isoja sitten päivällä kun käytiin. Niin, no voihan ne olla, onhan tässä voinut olla 660, mitä ei nyt näy. Tai jätkät onkin tosta 2 ja loput on jossain. Äkkiähän ne hävii. Tosi paljon tässä on, olisiko ne onkin noita näin pieniä kuin? Ei aika monta yli 50 ollut siinä, mitä ne on. Katsotaan, onko ne yhtään paremmin. Mitä? Katsotaan, onko ne yhtään parempia noin ylhäällä olevat. Se voi olla parempi hauki. Maki. Makitsi. Onko se 74? Piikki 14. Siis se. Tuo pää on tänne. Tulloon. Sama kala. Ei. Mutta ehkä haisu. Nyt tulee. Ei vie. On tää mitä? On se eri kala. Voi olla 8 pistettä. En ois heittänyt. Ettei en ois heittänyt, mä olisin ajatellut, että se on sama kala. Otetaan tuolta pyrstöstä sitten, niin saadaan vähän tuettua sitten. Mikä on 82. Vaikkei nyt jättejä löydy, niin sentti sentiltä parempaa koko ajan. KPF Aava tällä hetkellä sija 4 ja tulos 200 senttiä. Siis otti uudestaan. Mä olisin luovuttanut ja Mikko on sitkeä. Kummalta puolelta haluat? Ari ottaa tältä puolelta. Ari olisi jo luovuttanut. Tää iski kerran tää kala jo ja se iski huti niinku. Kyllähän se on kuule pikku hauki. Se ei parannus. Ei. Siinä se syy olikin, että minkä takia se iski toisinkin. Niin. Joo, tässä nyt pähkäillään sitä, että mille kalalle heitetään ja mille ei. Että tässä live-kalastuksessa on se hyvä puoli, että pystyy valikoimaan jo siinä vaiheessa, kun aletaan heittää, niin aika paljon sitä kalan kokoa. Ei aina tietysti pysty sanoa, että on jo sentille just sen kokoinen kala, mutta aika pitkälle kalan koon pystyy arvioimaan. Siinä. Mikä tää on? Tää?
Mikähän tää on? Stop. Siinä. Onkaan tää joku keppi vaan? Ei, kyllä sitä pitää koittaa jollain. Se vähän näin päin, se on venettä vaan ihan mahdoton pidellä. Joo. 20 tosta. Joo, 20. Miten pieni pisto siihen vaan, tiputus. Tossa se on jossain. Siitä, nyt tulee ihan yli. Anna se mennä vaan. Jos se on kala, se menee yli. Ei tainnut olla mikään. Ensimmäinen taitaa olla keppi. Joo. Se taitaa olla keulamoottori ohi. Se jää tuohon eteen, kokeile sitä heittää. Se on 5 metrissä. Joo. Mun mielestä se on yksittäinen kala. On se tietysti vähän kaukana vielä. Siitä se olisi aika Mikä tää kuha vai hauki? Tää on aika pyöreältä toi. Siellä on just fojaksi. Näkää. Käsittämätöntä siis silleen niinku syönty, et hyvällä prosentilla. Ja ei tää niinku normaali ollenkaan. Olisiko parannusta meidän kuhaan? Tuntuu aika raskaalta välillä nämä potkut. No kiva. Se ui tuolta. Kiva. On se parannusta? Ehkä. On se. Sentti kerralla. Kyllä. Kosteutta mittalalta. Se on kuule sentti kerralla 50. Yes, ihan nätti. Jos tarvitaan apua siinä sitten. Tää on oikein nätissä lihassa oleva kuha. Laitetaan tää takaisin sitten. Nopsaa. Sentti sentiltä Daiwa parantaa. Kärkipaikalla edelleen tulos 291. Kyllä nuo kuhat on tuossa järvessä todella kauniinmallisia. Hyvävoimaisia, eli ravintoa riittää ja kalat kasvaa. Väliahvenpartteja tuossa näkynyt aikaisemminkin. Siitä tuli pari senttiä lisää lapulla. Joo, nyt on tosiaan niin vuorossa vähän isomman kuhan pyyntiä ja tullaan kalastamaan sitä live-luotaimella. Ja tässä nyt päätyökaluina etsinnässä on etenkin viistoluotaa ja perspektiivi. Ja itse tätä ei juurikaan niin kalan etsintään käytetä, se on pelkästään onkimiseen tuo eteenpäin näkymä. Eli tässä meillä on nämä tärkeimmät työkalut on perspektiivi ja viistoluotain, millä etsitään kaloja. Toivotaan tossa saatais varmaankin aika pian ruutuun niin vähän isompia kuhia. Se vähän kokeilee, että minkälaisilla syönnillä ne on tänään. Hauat ei ainakaan paljon kysellä. Juu. Ei kyllä niinku ainakaan niin alkuun sitten ruveta roimiin mitään pohjallinen kuhia. Ei tosiaan. Jos ei ole 80, niin niitä tos. Ei olekaan. Mutta 6-5 varmaan siitä voisi alkaa touhu, eiks niin? Joo. Siinä on jotain myttyä. Mikäs tuossa mennä? Hyvä kala. On. Joo. Selkeästikin parempi kala. Siitä. Meni muuten vaan heittoon. No anna tulla siitä. Pää tänne päin kalalla. Siitä alas.
Tulihan se sieltä. Ahven kumia piti heittää. Ahven kumia piti heittää. Me ollaan tässä aikamoinen määrä ongittu läpi näitä isoja kaloja ja isänä ottaa pillää. Ahven kumia sitten loopas. Se on kasi. Tässä tosta. 82. No niin, toinen kuha millä heitettiin nappiromoja ja loopas kiinni 82 senttinen. Nyt meinaa vähän haastaa. On pikkusen haastavalla päällä kuha, mutta nyt se saa kyllä lähteä takas. Jaha, se alus lähteekin etsiin. Olipahan sitten vietävän komea kuha Team Garminille. Ja toi kala tarkoitti samalla, että tiimillä on kortti täynnä ja tulos on 352, eli kirkas kärkipaikka tässä vaiheessa. Saattoi kuulostaa oudolta, että herrat sanoi, että kyllä on yritetty. Tämmöiseen sarjaan ei valitettavasti saa mahtumaan ihan kaikkea materiaalia. Mutta tosiasia on, että tota kalaa ennen niin kundit jo 1,5 tuntia tahkos. Heitti ja heitti useammalle kalalle. Sitkeys palkitaan, oikea väline, oikea kala, lopputulos on toi. Kerrassaan upea fisu. Tiedätkö Markku? Tiedätkö mitä? No. Mun mielestä tää on ollut paikkapaikoin aika ressaava tää toimiston poikien virkistäytymispäivä täällä ulkona. Sähän pääset sentään on. Siinä on sulla kala. Heitä jigillä. Joo. Vähän tuntuu siltä. Tää on ihan semmonen asiallinen pötkälä, mut kyllä se sillä saat ylös. Juu, kela. Siitä naamaita, alas. Tulee erittäin hyvin. Pudota. Hop, tulee. Jäi. Nyt se on hauki taas. Pieni hauki. Kuhalle se näytti kyllä ihan. Tää hauelta mun käteen tuntuu, mutta kuhalle se näytti. Katsotaan mikä on lopputulema. Vääntää kyllä kuin hauki. Oi kun ritisee siima. Kiitos kovasti. Ja kun ei tällä setillä oikein. Joo, se kuha. Mä sanon. Kyllä sä oikein sen näit. Onneksi tuli vaihdettua luoma. Kauhean kivoja nää Illexin Magic-sarja jikikkiin. Hirmuisen nättejä. 6-1. On hyvä kuntoisia kaloja. Joo, neveitä. On todella paksu, hyvin syöneitä. No niin. Pistä pois. Se on niinku done. Timo. OK-oloinen hauki. Mutta en usko, että paraa. Jos se on vain OK-oloinen. Ei paraa. Kato kuin hienosti tässä kautissa näkyy. Tuolla näkyy. Tuolta tulee yksi. Ei toi ei kala paarata. Siellä on möykkynyt hyvä jikikuha. Hyvä, kela. Naama eteen. Siitä alas. Op. Ei, lähti menee. Lähti karkuun. Taisit ratsastaa vähän aikaisin. Itse oli nyt
Tuuli otti sen verran siimaa tosta. Joo, se alkoi häviä keilasta ja sitten mä aloin etsiä sitä ja sitten mä hukkasin. Meillä on tässä nyt... Tossa on pari kuhaa. Toinen lyö. Anna mennä. Joku 15 metriä. Saa suorittaa. Vettä alla ja... Hyvä, pudota. Pudota vielä. Stop. Väki. Kiinni. Kato, on se velho. Sanoo, että toinen lyö. No tietysti molemmat ei voi lyödä. Älä päästä anturitelineeseen. Lappua. Yes. Kuhat on lapulla. Kuhat lapulla. Kuhat on lapulla. Kyllä se hyvin bongaa toi Konsta noi kuffet. Ja hei, vielä kertoo, että toinen niistä lyö. Niin. Oi, kiitos. Homma jatkuu. Kiitos. Nyt meillä on kaikki muut lapulla paitsi appi. Noniin. Nyt on... Sitten se appi jahtii vaan. Meillä on pari tuntia aikaa. Meillä on nyt 2,5 metriä lapulla suurin piirtein. Joo, ei tuu riittämään. Ei ollenkaan hassumpia noin Team Lowrance Motorguiden toimistonpoikien virkistymispäivät. Tollasille kyllä itsekin haluaisi mukaan. Kerta kaikkiaan hienoa tekemistä hetkessä, 1,20 m kuhaa lapulle. Lowrance Motorguide tällä hetkellä 3. tuloksella 260 senttiä. Tohon nyt vielä apit kortille, niin aika kovaa valuuttaa. Team Fishdevilin kavereilla on kyllä semmonen tahti päällä, ettei edes kuvaaja kerkee pysymään kyydissä. Kameran akunvaihdon yhteydessä 33-senttinen ahven kyyti, jota ei sit saatu käytännössä nauhalle lainkaan. Nyt puuttuu enää 1 ahven kortilta ja saa nähdä vieläkö kaverit sen tästä kairaa. Häslinki. Tää nyt rupeaa olla normaalia meidän touhua. Joo. Nimenomaan häslinki. Ei oikein kiinnosta lähteä. Meniköhän lähellekään? Käännän sinne. On se lähellä. Tulee siellä. Missä? 2 oli. Mikä? Mun jikini. Joo, tuo. Nyt tulee joku. Oltis kiinni. Onko ei oo? Taakse ylös. Haavinkaan yrittää yksin. Vähän lauta valmiin. Se on 35. Sitten kuha ja hauki. Mutta kyllä nyt kun tätä ahvehommaa nyt vähän, niin täällähän voi oikeesti olla aika isoja ahvenia. No haisee kyllä siltä, että on. No joo, päästiin vähän niinku itse ainakin tutumpaan maailmaan näitten livelaitteiden kanssa touhuun. Ja tossa oli tunnin setti, niin 37, 36, 35, 33 ahvenet ja 82 kuha saatiin tuohon vielä kortille välillä. Ja sit siinä oli jo muutama nätti kuha ja 1 hauki kävi jo pamauttelemaan tuossa välissä. Että oli vähän semmonen niinku hetken niin sanotusti veneessä ohjelmaa ja sienihommat on muuttunut kalastushommaksi niin sanotusti. Että Mitäs Piru? No niin en mä tiedä mitä. Me ollaan 2 kalan välissä. En mä tiedä missä me ollaan, kun toinen on tuolla ja toinen on mitä kumpi on isompi. Toi vai toi?
Liikutaan taas pirusti. No niinhän me liikutaan, mutta kun tässä nyt on tilanne päällä, kun en mä tiedä itsekään kumpaa me kalastetaan. Hyvän toi. Heitä se siitä 13. Minusta tää näytti hauelta. Ja oli. Ja on. Jat ja irti. Tulee vielä perässä. Perhana viekö. Tuli taas kato niin, oli pussia. Ja eikä tää ollut edes koukuun. Heitä ussiin, se on 8 suoraan veneelle. Hyvä kutonen. Tii. Luvataan. Mä en uskalla keulista käyttää, se meni sinne keulikseen, nyt otti varmaan kiinni. Joo, mutta kun mä en pysty pitämään vastaria, se on siellä kiinni. Me jeesaa tonne. Oota. Vastarit on ylimainostettuja. Keulakoneen kautta ottaen. Ei huono. Jatkuu tää teidän tavat. Me sählätään näin paljon. Just kun mä heitin, niin mä jotain taas meidän kattoo ruutuun, en käännä keulaa ja sit se on siiman päällä ja oho. On tää nyt jonkun näköinen. Joo, mutta... Se on kyllä niin semmonen tietynlainen rauhallisuus tästä meidän tekemisestä on aika kaukana, kun tähän sählätään pirun. Äkkiä mennään, tää on hirveen pirtskama alus. Kyllä on ollut melkoinen vauhti Fishdevilillä oikeesti päällä. Vaikka kaverit puhuvat tekemistään sähläämisenä, niin kyllä tossa aika paljon on myös sitä oikeita juttua. Siis yli 1,40 senttiä ahventa, 80 kuha plus nyt vielä hauki kortille. Ja kaikki vasta sen jälkeen, kun pytyt on saanut pistää päälle, eli live-aikana. Voisi sanoa sillä että herrat on kuitannut muiden ottaman etumatkan jo tässä vaiheessa ja vielä on kilpailuaikaa jäljellä. Olipahan melkoisen kiihkein 4. jakso. Tapahtui todella paljon ja joka veneessä. Ja tällä hetkellä tilanne ennen finaalijaksoa on seuraava. Kärjessä Team Garmin tuloksella 352 senttimetriä. Kakkoseksi nousi Fishdevil tuloksella 295 senttiä. Kolmantena Team Daiwa tulos 291 senttiä. Neljäntenä Team Lowrance Motor Guide 260 senttiä. Viidentenä Team Northern Fishing Games tulos 251 senttiä. Ja kuudentena KPF Aava 200 senttimetriä. Team Fishdevil osoitti sen, miten nopeasti kalastuksessa voi tilanteet muuttua. Rajusta takamatkasta huolimatta ollaan hetkessä kärjen tuntumassa. Peli on nyt täysin auki ennen finaalijaksoa. Kuka tahansa tiimeistä voi vielä nousta voittoon. 4. jaksossa nähtiin hurjia kaloja, mutta ei ne tuolta järvestä vielä loppua. 5. jakso tulee sen todistamaan. Mikä tiimeistä koukuttaa tarvittavat ratkaisevat sentit? Finaalijakso tulee tarjoamaan teille tämän tiedon ohella myös paljon draamaa, jännitystä, pettymyksiä, iloa ja yllätyksiä. Tervetuloa Tuntemattomien kalavesien tulkkien finaaliin tasan viikon päästä.